Ja terve vain kaikille, se on Foktorilla taas. Terve vaan kaikille, se on Foktorilla taas. Tänään pelataan vähän Soldier of Fortune 1. Uiku, mikä fysiikat, herra, ne aika sentään! En kyllä tiedä. Herra, äläpä ne ampuu haulikolla verestä. Tapoit Mattiin! Mitä? Ja nyt... Jala... Harska päästä pois ja suuhun puukkua. Aha! Jatko ennenkin liinaillu. Älä juokse sinne, siellä on pahiksi. Ei kusta seinille! Joku roti! Kuinka lähes te päästä mut ennen kuin ammuttamaan? Noin! Tuo oli kyllä aika monen generaali laukaus sitten paremmin sanoa. Voi jumalauta pojat, jos te olette täällä naisten vissassa kusella ja mä ammun kaikki. Älä lyö! Se osoitti jo sun... Täällä ollaan vaan paska. Oiko tänä paljon? Nyt haisee muuten pahalle. Mä menen pois. Ai! Älä säikyttele. Tarvitsisin vain kaverin, joka ymmärtäisi minua ja olisi minulle kuin veli. Mutta tuskin sellaista täältä löydän. Sä kaikki... Älä tappaa minut! Oi, älä nyt toi lähelle tuu, sulla on ihan hyvä suoja siellä ja sä tuut naamalle. Never bring a gun to a close quarters knife fight, niinhän ne sanoo. VR, aina liian ajois. Stop, police! Oho, ammui sitten poliisia selkään. No, aina ei voi voittaa. Olipas autistinen pako. Ollaanko tää vielä kovaa jätkää sixpackkeineen ja henkseleineen siinä viikset päällä. Opi olemahan! Sinä et oo Freddie Mercurya nähnykkään, sulla on 3X niskassa senkin natsi. Ja sinäkin siinä ollaan niin die waffen SS, mutta oikeesti ollaan vaan sisältä pelkkä tuhnu! Se loppu siihen. This one's over, John. Just got word from the shop. Myyjä sanoi, että ei oo enää mitään hätää. Mikä mua ampuu? Mikä? Heli vitun kopterin! Noi, hyvä. Älä nyt mun päälle lennä, please. Please. Ole terästä! Näin. Half-Life time. No, oi jumalauta! Minun pitäisi päästä junan sisälle jotenkin. Mutta tässä pitää nyt tietää se, etten pääse junan sisään. Aha! Aha! Joo! Joo, tämä on ovi! Siis tämä on ovi! Ja tänään ilkuotettereissa Reino Rolexman, the man. Joo. Eiks tähän joku känkki? Oho! Oli, se oli peitti! Pojan peittaa. Oho! Kyllä ne yrittää saada mua hengiltä. Ah, mikäs kommando? Ota se nelosta. Aika... Selvisit hengissä! Nyt kyllä kuolet, Terminaattori! Tää se oli kaveri. Selvä. Sä niinku... Mä ajattelin fenata siinä. Se oli kaveri! Voi jöydy ku... Ui saakeli! Mä oon hyvä näitten räjähtitten kanssa. Nää känkkiä. Kyllä on sitä C4:sta löytyy, sitä löytyy! Lahjapaketteja koko suvulle ja granaatteja. Siitä noi. Onpas se tiukka hebo. No scope! No scope! No scope! No scope! Ei niin millään. Oi sattuko maa! Oi lähtikö? Oi tuliko? Oi jäikö sä Teeks sä jotain? Voi juma, ettekö te oikeesti pojat? Eikö teillä ole mitään opetettu siellä pahiskoulussa, että jalka ei pielä, jos se vuotaa verta, vaan silloin ammutaan! Selvä. Oho! Oho! Kylläpä se nyt ninjailee! Se oli oikein niin kommandoa, että niin kommandoa. Nyt sitä no-scopea. Oi aha! Kyllä teihin on pumpattu jotain muuta ikko... rokotteita. Eikö? Teillä on hyvä taktiikka, kun te juoksitte suoraan päin, se on... Kyllä, te ootte kyllä jotenkin... Oho.
Herranne aika, kun jätkä kestää paljon osumaa. Aina kun teitä sattuu jalka, tehdään parempi. Noin, onko nyt? We have a new mission for you too. He wants us to take out. Oletko kenties Venäjältä? We have a new mission, yes! Minä olin Foktor, tervetuloa ja terve menoa, hei hei!